Hyvät YouTubettä, en tule laittamaan toistaiseksi videoita tänne kanavalle. Koska minulla on semmoinen, tällä hetkellä semmoinen tunne, että en jostain syystä vaan halua laittaa niitä. Tiedotan tästä asiasta nyt, ette te tule sitten mitään tällaisia. Tämä on nyt toistaiseksi, eli videoita ei YouTubeen tällä hetkellä. Videoita ei tule nyt toistaiseksi. Poistan tämän videon YouTubesta, kun videoita alkaa ilmestyä YouTubeen. Kiitoksia.